Kytke piipotin virta pohjasta vasemmalta. Sen merkiksi piipotin silmiin syttyy valo. Äänet saat päälle pohjasta oikealta alhaalta. Yläpuolella oleva kytkin on läheisyystunnistin. Kohdatessaan kaksi piipottia moikkaavat toisiaan, mikäli molemmissa on läheisyystunnistin päällä. Piipotin liikkeitä ohjataan selässä olevien näppäinten avulla. Ylöspäin osoittava nuoli liikuttaa piipottia eteenpäin 15 cm. Alaspäin nuolesta piipot liikkuu taaksepäin 15 cm. Sivunuolista piipot kääntyy nuolen osoittamaan suuntaan 90 astetta, mutta ei liiku eteenpäin. Pause-napista saat piipotin pysähtymään sekunniksi. Go-napista piipot lähtee liikkeelle. Piipot muistaa pitkiä komentosarjoja, nollaa muisti painamalla sarjojen välissä X:ää. Näytän seuraavaksi, miten piipot liikkuu. Otetaan esimerkki. Haluan piipotin liikkuvan oikean ylänurkan taloon. Painetaan kaksi kertaa eteenpäin. Käännös oikeaan. Yksi eteenpäin. Käännös vasempaan. Ja yksi eteenpäin. Painetaan lopuksi go. Piipot lähtee liikkeelle. Jos haluat jatkaa ohjelmointia, muista nollata aiemmat ohjeet. Muuten piipot suorittaa äsken laaditun reitin ohjeiden aluksi. Nollaaminen tapahtui X-painikkeesta.